On tuntunut kyllä koko ajan, että on ammattitaitoisissa käsissä ja tosi mukavia ihmisiä on Elekalla töissä. Ja suunnittelusta lähtien niin kaikki on tosi jouhvasti sujunut ja sitten tulin päästää asennusmiehet tänne sisään ja ei ole paljon sen jälkeen tarvinnut tulla tarkkailemaan, että mitä täällä oikein tehdään. Että homma sujuu tosi mallikkaasti ja tosi nopeasti ja nyt olen tosi tyytyväinen. Kiitokset Elekalle, että täällä on uusi keittiö.